Rantanen vakiinnutti paikkansa TPS:n edustusmiehistössä kauden 2013-2014 aikana. Syksyllä 2014 oli aika ottaa seuraava askel ja tehdä lopullinen läpimurto liigatasolle. Onko sitä kuin povataan ja niin itse se lähtee kuitenkin sit loppujen lopuksi. Ei siinä auta muu kuin joka päivä tehdä paljon töitä ja yrittää kehittyä, että olisi parempi pelaaja ja pärjäisi sit miesten kanssa vielä paremmin, mitä on nyt edellisin kausin pärjännyt. Kaikki ei kuitenkaan lähtenyt toivotulla tavalla liikkeelle. Joukkueen peli takkusi pahasti eikä Mikolle itselleenkään suotu onnistumisia kovasta yrityksestä ja työnteosta huolimatta. No ihan hyvin ollaan kyllä saatu nyt viime aikoina ketjun peliin. Tietysti tehoja vielä kaipaisi lisää, mutta ei niitä turhaa tai liikaa kannata miettiä. Että ne tulee sitten kun saadaan peli rullaamaan, mutta tietysti aina löytyy parannettavaa ja toivotaan, että pystytään vielä parempaan. No kova voiton tahto ainakin, et vihaa häviämistä. Sitten tuli tommonen kilpailu vietti niinku treeneissä ja tommosessa aika kova. Varmaan positiivinen niinku, tai semmonen tsemppaa yrittää niinku hyvistä jutuista, kun pelikaverit tekee ja ketjukaverit, niin siitä antaa posia sitten, niin se on myös iso juttu. Sen tietää itsekin, kun tekee joku hyvä jutun, se on kiva, kun joku siitä sit sanoo. Rantasen kovia kokenut itseluottamus sai kuitenkin tärkeää lisäystä vuoden vaihteen nuorten MM-kisoista. Suomen osalta kisat toki päättyivät pettymykseen, kun rakas vihollinen Ruotsi kuittasi aiemmat kalavelat kaatamalla nuoret leijonat puolivälierässä maaliin 6-3. Rantanen puolestaan loisti leijonapaidassa ja pienessä kaukalossa ollen Suomen paras maalintekijä koko turnauksessa. No kyllähän se tietysti itseluottamus tulee lisää onnistumisista ja se on varmaan se mitä yrittää tuoda tänne SM-liigaankin. Tietysti se oli kisat kokonaisuudessaan niin aika iso pettymys, kun joukkueena tiputtiin sit jo siinä puolivälierävaiheessa. Heti ensimmäisestä ottelusta lähtien oli selvää, että kotiin palasi pelaaja, joka oli kääntänyt uuden lehden. Tammikuun ensimmäisistä päivistä lähtien Mikko Rantanen erottui jäällä edukseen itseluottamuksellaan, rohkeudellaan ja periksi antamattomuudellaan. Keväällä 2015 Rantanen sai valtavan tunnustuksen esimerkillisestä pelaamisestaan, kun vasta 18-vuotiaan pelurin rintapieleen ommeltiin varakapteenin A-kirjain. Kyseessä on harvinaislaatuinen kunnia, sillä TPS:n historiassa vain yksi pelaaja on kuulunut kapteenistoon yhtä nuorena. Tuo pelaaja on Saku Koivu. Runkosarjan viimeisten viikkojen aikana TPS:n A-nuoret aloittelivat pudotuspelejään ja koska edustuksen kausi oli päättymässä pettymykseen, pelihaluja uhkunut Rantanen otti oma-aloitteisesti yhteyttä A-nuorten päävalmentajaan Mikko Haapakoskeen. TPS:n A-nuorten joukkue oli kauttaaltaan vahva, mutta huippukuntoinen Rantanen teki vahvasta joukkueesta lähes ylivoimaisen. 10 620 katsojaa pääsi näkemään, kun TPS juhli Turkuhallin jäällä ensimmäistä A-nuorten mestaruuttaan sitten vuoden 1998. Mestaruusmitalin ja unohtumattomien hetkien lisäksi Mikko nimettiin nuorten SM-liigan pudotuspelien arvokkaimmaksi pelaajaksi. We'll be right back.
tulee se, että se on heille iso juttu ja se, on, se, se ei ole mulle mikään vaiva. Et se on niin tosi enemmän mullekin hieno juttu. Et, ja fanithan ne on, millä me pelataan tavallaan. Et, tota, se, he tulee ja maksaa lipusta, tulee katsomaan peliä, kun me pelataan. Niin se on niin kuin iso juttu, niin kaikki heiltä täytyy olla niin myös niin kuin sen, mitä he ansaitsevat, niin arvokkaat he ovat. Okay. Voitko tulla kotiin? Voitko tulla kotiin?